Se on moro taas. Tervetuloa jälleen kuulemaan Asian oikea laita. Tällä kertaa asiaa presidentin vaaleista, presidentin vallasta, siitä, että pitäisikö presidentillä olla ehkä enemmän valtaa, menemättä kuitenkaan ihan Kekkosen aikojen tilanteisiin. Mutta ketkä siitä ehkä hyötyis, ketkä sitä vastustaa? Sauli Niinistö, Alexander Stubb, viime aikojen presidenttejä. Eli vähän ideana keskustella, ottaa esiin sitä kysymystä siitä, että mistä tietysti se on semmoinen ikuisuuskysymys suomalaisessa politiikassa, että minkä verran olisi sopiva määrä valtaa presidentille. Niin kuin tiedetään, niin Suomi on tasavalta, jossa on perinteisesti ollut vahva presidentti. Se presidentti on meidän valtakunnan hierarkiassa vallankäytössä se ykkösmies, eli eduskuntaankin kun presidentti saapuu, niin kaikki nousee seisomaan, mitä ei tapahdu esimerkiksi hallituksen ministerien kohdalla. Ja hän johtaa siis Suomen turvallisuus- ja ulkopolitiikkaa. Ja aikaisemmin myöskin ollut sitten selkeämpää sisäpoliittista valtaa. Sitten Kekkosen aikojen traumoista johtuen pikkuhiljaa sitä valtaa alettiin karsimaan reippaallakin kädellä ja viimeksimpänä muistaakseni sitten Tarja Halosen kaudella vielä tehtiin nämä viimeisimmät suuremmat muutokset presidentin valtaoikeuksiin. Ja siinä taustalla on se ajatus ja ideaali tällaisesta parlamentarismista, siis siitä, että demokraattisissa länsimaissa olisi jollain tavalla suotavaa, että se valta on parlamentilla, eli Suomessa eduskunnalla. Ja siihen on monta eri perustetta. Ehkä selkeimpänä on sellainen tietynlainen yksinvaltiuden pelko. Ja Kekkosen varjo, pitkä varjo suomalaisessa politiikassa ilmentää aika hyvin sitä, että on ajateltu, että se meni liian pitkälle, niin kuin se varmasti menikin. Mutta sitten itse olen miettinyt myös sitä, että ollaanko me menty hiukan ojasta allikkoon. Meillä esimerkiksi jatkuvasti kansalta kysyttäessä, viimeisimpänä taisi olla tuossa ihan presidentinvaalien jälkeen, vai oliko sitä hiukan ennen, niin Helsingin Sanomien juttu, missä oli sitten haastateltu ihmisiä, ja siinä oli pohjalla musta joku kyselytutkimus, jossa itse asiassa aika selkeäkin enemmistö suomalaisista piti presidentin valtaoikeuksia riittämättöminä, siis jos oikein muista. Joka tapauksessa ihan selkeästi me havaitaan, että kun kansalta kysytään, niin ihmiset suosii, preferoi sellaista ihan selkeää vallankäyttäjää presidenttinä, eli ehkä vieroksutaan sellaista täysin seremoniallista virkaa. Ja siihen voi tietysti vaikuttaa nämä historialliset syyt Suomessa, että Kekkonen oli tämmöinen idänpolitiikan luottomies. No sitten, jos me ajatellaan nyt viimeisimpänä, otetaan tämä Sauli Niinistö. Niin Sauli Niinistö tosiaan tässä läksiäisseremoniassa, joka siis oli samalla virkaan astuvan presidentin Alexander Stubbin virkaan astujaiset varsinaisesti. Ja siellä esimerkiksi Jussi Halla-aho piti molemmille herrasmiehille todella hienot ja vaikuttavat puheet. Suosittelen ne katsomaan. Ja erityisesti siinä Sauli Niinistölle pidetyssä puheessa, niin puhemies Halla-aho viittasi tällaiseen tutkimustulokseen, kyselytutkimukseen, jossa viime syksynä, kun oli kysytty suomalaisilta, niin Sauli Niinistö oli nimetty kaikkien aikojen onnistuneimmaksi tai parhaimmaksi suomalaiseksi presidentiksi. Ja Jussi Halla-aho totesi siihen kommenttina, että aika kovia kilpailijoita on ollut Suomen historiassa. Eli ihan selkeästi vielä näinäkin aikoina meillä on näyttöä myös tässä mielessä siitä, että vallankäyttäjänä yksittäinen henkilö, tässä tapauksessa Sauli Niinistö, voi onnistua niin hyvin siinä omalla tontillaan, että hän on aivan,
aivan massiivisen suosittu, eikä oikeastaan mitään semmoista isompaa kritiikkiä ollut kellään taholla esittää. Ja mä itse pidän sitä ihan luontevana ja ymmärrettävänäkin. Siis ensinnäkin Sauli Niinistö onnistui tehtävässään hyvin, ja tämä nyt tietysti perustelee mun nähdäkseni myös sitä, että presidentin valtaoikeuksia voitaisiin ihan hyvin tarkastella siihenkin suuntaan, että no, jos meillä kansa on valinnut tällaisen henkilön presidentiksi, joka on 12 vuotta siinä virassaan, niin jos hänellä olisi ollut enemmän valtaa, niin olisiko asiat mennyt huonommin vai paremmin? Ja hän on musta onnistunut Niinistö siis hyvin tässä tämmöisessä kansalaiskeskustelun herättelemisessä, sitten sellaisessa tolkullisessa ulko- ja turvallisuuspolitiikassa, ei ole säntäillyt mihinkään suuntaan ja niin päin pois. Tässä on musta semmoinen aika selkeä tendenssi nykyaikana, että ei se asetu vasemmista oikeistojanalla mitenkään selväpiirteisesti, mutta puhutaan paljon semmoisesta vahvan johtajan kaipuusta. Ja se monesti liitetään tällaiseen oikeistopopulismiin ja muuhun ehkä enemmän semmoiseen nykyjärjestelmään kohdistuvaan tyytymättömyyteen. Että haluttaisiin joku Donald Trumpin kaltainen tämmöinen politiikan ulkopuolelta tuleva vahva johtaja, joka sitten pistää nämä saamattomat vätykset niin virkamieskunnassa kuin sitten parlamenteissa kuriin ja järjestykseen. Näin hiukan yksinkertaistaen se argumentti todettuna. Ja siis on ihan selvä asia, että siinä on myös tätä, että sellaiset ihmiset, jotka kokee, että tämä nykyjärjestelmä on jollain tavalla epäonnistunut, niin mielellään näkisi siihen sitten jonkinlaista muutosta ja ehkä semmoista suoraviivaisempaa vallankäyttöä, kun tämmöinen hähmäinen asiantuntijavalta, teknokraattisuus, missä asiat ratkaistaan jossain kollegioissa ja lautakunnissa ja selvitysryhmissä, ja kukaan ei oikeastaan sit viime kädessä tunnu kantavan mitään vastuuta niistä päätöksistä, vaikka asiat menisi kuinka pahasti mönkää. Ja tässä suhteessa niin mä oon itsekin puhunut aikaisemmilla videoilla vieraidenkin kanssa siis tällaisesta meidän nykymallin ehkä rakenteellisesta ongelmasta siinä, että se ei oikein edusta sitä tavallista kansaa, vaan siinä korostuu erilainen eturyhmä, politikointi ja sitten sellainen poliittinen ja mediaeliitti, jolla on hyvin erilaiset ajatukset yhteiskunnasta ja siitä, että mitä on hyvät yhteiskunnalliset tavoitteet ja arvot, ja siinä on tietty railo ja juopa suhteessa isoon osaan kansasta. Eli toisin sanoen kansa on selvästi konservatiivisempaa maahanmuuttopolitiikassa, arvopolitiikassa ja ehkä oikeammalla joissakin suhteissa kuin sitten se niin sanottu eliitti. Ja tästä syystä olisi ihan perusteltua tarkastella myös sitä meidän nykyistä vallankäyttöhajautusta ja rakennetta siitä näkökulmasta, että miten me voitaisiin paremmin ottaa se tavallisen kansan ääni ja ainakin saada se kokemus siitä, että voidaan osallistua sillä äänestämisellä merkittävällä tavalla ja näkyvällä tavalla siihen politiikkaan ja yhteiskunnalliseen päätöksentekoon. Ja tässä suhteessa niin näkisin, että se olisi hyvä tasapainottava tekijä ja tasapainottava lisä, että meillä presidentin valtaa jonkun verran lisättäisiin. Tähän on kiinnittänyt huomiota myös siis meidän nykyisen perustuslain ehkä valuvikaisuuden näkökulmasta myöskin Nalle Wahlroos, joka 5 vuotta sitten julkaistussa tämmöisessä kirjoituksessaan, pamfletissaan kritisoi juuri sitä, että Suomen nykyinen valtiosääntö, perustuslaki, on hiukan tyhjän päällä siis joiltakin osin siihen liittyen, että
pitäisi olla selkeämpi mandaatti ja selkeämpi vastuu ja valta, siis joko presidentillä tai sitten hallituksella, ehkä molemmilla, eli sitä päätöksenteon sujuvoittamista. Itse asiassa me nähdään se tälläkin hetkellä, että kuinka vaikeaa nykyhallituksen on tehdä sinänsä riidattomasti tarpeellisia uudistuksia. Ja tässä mielessä esimerkiksi, jos me ajatellaan vaikka tätä umpisolmua tästä työmarkkinatilanteesta, ehkä monesta muustakin asiasta, niin se, että joku Sauli Niinistön kaltainen henkilö hänen kansansuosiollaan, jos hän voisi sanoa jonkun sellaisen kannanoton selkeästi, että toisaalta näin, mutta toisaalta näin, ja nyt nämä on niin kuin ehdottomasti jotain täytyy tehdä. Siis se, että hänellä olisi myös konkreettista valtaa siinä takana. Niin mä luulen, että kansan syvät rivit voisi ymmärtää sitä paremmin, koska se ei näyttäydy sellaisena puoluepolitikointina ja lehmänkauppoina ja iltalypsyinä, missä sitten aina vesitetään joku kummallinen kompromissi. Ja tämä on musta ihan perus maalaisjärkistä päättelyä. Että se, silloin, jos on valtaa yhdellä henkilöllä, jonka kansa on vaaleissa, vapaissa vaaleissa valinnut, hän vastaa niille äänestäjille, hän vastaa suoraan sille kansalle. Ja myöskin epäonnistuessaan kansalla on sitten mahdollisuus seuraavissa vaaleissa vaihtaa se henkilö. Ja nyt sitten se kysymys on se, että no kuka tätä vastustaa? Minkä takia tällaista muutosta vastustetaan? Niin mä väittäisin, että siinä on nimenomaan tällainen ensinnäkin, no siis se on tämä sama porukka kuin mistä minäkin harva se video sanaista arkkuani availen. Eli siis se tietty yliopisto, mediaväki, poliittinen eliitti. Sitten toisaalta siinä on sellainen, siis asiantuntijavallan, siis karkeasti ottaen, ne ihmiset vastustaa sitä, ketkä käyttävät tällä hetkellä yhteiskunnallista valtaa merkittävästi, ja joidenka vallankäyttö on sellaista, että se kanavoituu paljon selkeämmin esimerkiksi eduskuntaan ja eduskuntatyöhön. Eli eduskunta käsitellessään mitä tahansa lakiesitystä, niin lähettää ne lakiesitykset eri valiokuntiin, niin sanottuihin substanssivaliokuntiin, jotka sitten kuulee asiantuntijoita siltä alalta. Ja jos sä oot asiantuntija tai sä kuulut siihen asiantuntijaluokkaan, siihen samaan klikkiin, niin silloinhan sinulla on valtaa, sinun viiteryhmälläsi on valtaa. Sä tiedät, että minut tai minun ryhmän jäsenet kutsutaan sinne valiokuntaan ja sitten ne poliitikot saa siitä erilaisia työkaluja vääntää ja kääntää sitä lakiesitystä johonkin suuntaan, taikka sitten ministeriöissä totta kai lainvalmistelun lausunnossa ja näin. Siis myönnän, tämä on karkea yleistys, mutta siis näin se nyt sitten kuitenkin menee. Ja samaan aikaan se nykyinen liberaali ideologia, joka korostaa tämmöistä parlamentarismin ihannetta, niin se on samaan aikaan myös hyvin skeptinen tämmöistä suurempaa ja suorempaa kansanvaltaa kohtaan. Eli se aika vähän huonosti peitellysti heidän puheenvuoroissaan tulee esiin, että kansa voi äänestää väärin. Esimerkiksi Trumpin kohdalla kansa nyt ihan selvästi oli aivan idioottimaista, kun äänesti näin. Ja että kansaan sitten voi populistit vedota ja sitä ja tätä. Ja jossain suhteessa he on osittain siis oikeassa, siis siitä omasta näkökulmastansa. Koska niinhän siinä monesti käy, että sitten kun valitaan presidenttiä eri maissa, niin kas kummaa sinne pääseekin, jos ei valituksi, niin kuitenkin toiselle kierrokselle sitten sellaisetkin äänet, jotka välttämättä ei tule aina niin hyvin esille sitten tämmöisessä parlamentaarisessa demokratiassa. Ja nyt juuri käydyt presidentin vaalit on tästä itse asiassa todella hyvä osoitus. Eli ensinnäkin sanon sen, että Stubb ei ollut mikään minun mieliehdokas. Oli vahvasti Jussi Halla-ahon takana ja oli sitä mieltä, että hän olisi ollut paras mies siihen tehtävään. Mutta sitten kuitenkin
Ja tämän pitäisi nyt lisätä siis sitä uskottavuutta, että minulla ei ole tässä niinkään oma lehmä ojassa puolueeni kanssa, puoluetaustani kanssa, koska tällä hetkellä on presidenttinen henkilö, jota en puoli vuotta sitten kovin mielelläni olisi siinä tehtävässä nähnyt. Ja siitäkin huolimatta olen sitä mieltä, että presidentin valtaoikeuksia voisi maltillisesti Suomessa kasvattaa. Mutta se varsinainen pointti näistä presidentinvaaleista on se, että jos katsoitte, mitä tapahtui näiden ehdokkaiden kannanotoille, niin nehän meni kaikki järjestäen siihen ehkä lähemmäs keskustaa, mutta semmoiseen maltilliseen tolkun konservatiivisuuteen, koska se on se, mikä nimenomaan kansan syviä rivejä sitten kuitenkin yhdistää. Siis tarkoitan käytännön esimerkkeinä sitä, miten esimerkiksi Pekka Haavisto, joka tänne oli ehdoin tahdoin ja vähän kyynärpää taktiikoillakin rajaamassa näitä alhol-terroristiäitejä, sellaiseen toimintaan osallistuneita ihmisiä, siis vapaaehtoisesti osallistuneita, niin sitten presidentinvaaleissa oli kuitenkin sitä mieltä, että rajaa itse asiassa laitettu riittävän nopeasti kiinni hallituksen toimesta. Ja sama koski muitakin ehdokkaita, mutta muutenkin ei vaan se rajakysymys, vaan siis ihan se, että sitten kun ruvettiin puhua toisella kierroksella jostain maaseutupolitiikasta ja muusta, niin sitten Helsingin herrat Stubb ja Haavisto olivatkin ihan mielinkielin ja asettelivat sanansa sillä tavalla, että eli kun sä joudut rakentamaan sen yli 50% kannatuksen, niin se ohjaa tietynlaiseen konservatiivisuuteen. Se ei kannusta ottamaan mitään hirveän kärkkäitä ja ihan ihmeellisiä kantoja. Ja tämä on musta positiivinen asia. Tämä on nimenomaan sellainen asia, joka olisi perusteltua tässä nykyajassa, kun me havaitaan, että jatkuvasti suurempi osa ihmisistä on tyytymättömiä harjoitettuun politiikkaan ja silti tuntuu, että sille ei oikeastaan kummostakaan korjausliikettä kyetä tekemään. No nyt tietysti voi olla niin, että vaikka 2 vuoden päästä tästä videosta niin on asiat edennyt sit sillä tavalla, että Stubb on ehtinyt ottaa jo ties kuinka hölmöjä kannanottoja ja ajamaan siis aivan jotain ääliöliberaaleja asioita, mutta epäilen vahvasti. Koska niin kuin me nähtiin vaikka Niinistönkin kohdalla, niin mustahan kasvoi siihen tehtävään nimenomaan sillä tavalla, että hän aika tarkalla korvalla yritti kuunnella nimenomaan kansan syvien rivien tuntoja. Ja tässä jäähyväispuheessaankin hän puhuu hyvin voimakkaalla emootiolla siis siitä, siis kansan kosketuksesta. Useampaan kertaan toistui tällainen muotoilu. Ja hän uskoakseni ihan aidosti otti sen kunniatehtävän ja sen vastuunsa siinä tehtävässä niin hyvin vakavasti. Ja nimenomaan siitä suunnasta, että kansa on hänet siihen tehtävään valinnut. Ei mitkään takahuone-diilit ja politikoinnit ja muut vastaava. Ja tästä syystä siis koska me tarvitaan joka tapauksessa tietynlaista nopeampaa ja suoraviivaisempaa päätöksentekoa uskoakseni tulevaisuudessa, mutta myös me tarvitaan sitä, mistä taannoisella videolla puhuttiin, siis siitä semmoisesta, että meidän täytyisi jakaa valtaa järjestelmässä kuin järjestelmässä. Sillä tavalla, että se on tietynlaisessa tasapainossa siinä suhteessa, että miten eri osat kansasta ja eri tahot tulevat edustetuiksi. Ja presidentin valtaoikeuksien kasvattaminen, niin se itse asiassa mun nähdäkseni tasapainottaisi tätä systeemiä sillä tavalla. Tämmöinen mixed constitutionin ajatus, että valtaa ei pidä keskittää liiaksi tietyille yhteiskunnan kerroksille tai eturyhmille. Ja oli tosi mielenkiintoista yksi itse asiassa ponsi, mikä tuli tämän videon tekemiseen, niin kun mä katsoin sitten jo kotiin päästyä, niin olin eduskunnassa tietysti katsomassa näitä Alexander Stubbin virkaanastujais
istuntoa, juhlallisia vakuutuksia ja muita, mutta sitten sen loppuosan sit televisiolähetyksessä katsoin kotona, ja se oli huomattavaa, kuinka eri näiden vieraiden asiantuntijoiden puheenvuoroissa siellä Ylen studiossa niin keskittyi hyvin voimakkaasti siihen, että nyt kun ollaan menty NATOon, niin täytyy esimerkiksi huolehtia siitä, että meillä edelleenkin tämmöinen parlamentarismi säilyy ja sitä ja tätä, ja tästä on annettu selvitystehtävä, että miten se hoidetaan. Ja sekä riveillä että rivien väleistä on jatkuvasti sellainen pelko siitä, että ei kai presidentillä nyt vaan voi mitään oikeata valtaa olla. Siis ja jotenkin sitten tuli semmoinen fiilis jollain tasolla, että he ehkä vähän sielunsa silmin, eivät välttämättä juuri he yksittäiset ihmiset, mutta ne ihmiset, keitä he edustavat siinä asiantuntijaroolissaan ja yhteiskunnallisessa statuksessaan, että he sielunsa silmin voivat nähdä, että siinä olisikin ollut virkaanastujaisissa esimerkiksi Jussi Halla-aho tai joku vastaava henkilö 10 vuoden tai 15 vuoden päästä. Ja mä luulen, että tämä on keskeinen syy sille, minkä takia meillä nykyään on niin voimakas konsensus ja taas tietynlainen eliittikonsensus siitä, että eihän presidentillä nyt mitään oikeata valtaa pidä olla. Ja musta se on aika mielenkiintoista. Siis jos pohditte sitä kysymystä, että minkä takia muuta kuin Nalle Wahlroos käytännössä, jolla on niin paljon rahaa pankkitilillä, että hän muutenkin on tietysti suorapuheinen henkilö, mutta että hän voi sanoa, mitä hän ajattelee. Niin mä väitän, että meillä on paljon ihmisiä, jotka voi olla sitä mieltä, että itse asiassa olisi paljon hyvää siinä, että meillä olisi presidentillä hiukan enemmän valtaa, mutta ei uskalla sanoa sitä ääneen. Ja nimenomaan palaan siihen, että kun kansalta kysytään tästä asiasta, ja tämän pitäisi olla jo argumentti, vahva argumentti itsessään, niin kansa on sitä mieltä, että joo, pitäisi olla enemmän valtaa, tai vähintäänkin sillä ylätasolla, että meillä pitäisi olla voimakas johtaja, presidentti, joka näin. Mutta nähtäväksi jää, avautuuko tästä missään vaiheessa sen kummempaa keskustelua, mutta tässä oma vaatimaton panokseni siihen keskusteluun, ja musta se on sinänsä tärkeää, että joku sitä asiaa tältäkin puolelta kommentoi, ja sitä kautta jotain keskustelua aiheesta voi viritä. Mutta kertokaa toki kommenteissa, mitä mieltä itse olette asiasta ja mitä itse näette, että tohon kokonaisuuteen sitten liittyy. Tämmöisiä asioita tällä kertaa. Palataan asiaan taas seuraavalla kerralla. Pistä kanava tilaukseen ja laita ilmoitukset päälle. Eli mulla tuli 10 000 tilaajaa nyt itse asiassa pari viikkoa takaperin täyteen. Kiitoksia jokaiselle tilaajalle, mutta luulen, että aika moni tilaaja ei ole laittanut ilmoituksia päälle, jolloin se tieto siitä uudesta videosta esimerkiksi ei välttämättä tule niin viivytyksettä kuin voisi tulla. Eli se on ihan hyvä muistutus. Ja tässä on pitkin kevättä tulossa kaikenlaista uutta vierasta ja tulee vuosi täyteen kansanedustajana. Siitä on ehkä tarkoitus ottaa lyhyttä kommenttivideota niin päin pois. Ehkä 100 asian oikea laite jakso. Kaikkea tällaista hyvää matskua tulossa. Mutta sitä odotellessa ei mitään. Se on moro.